Tää on niin uskomatonta, mutta totta. Täällä sitä nyt ollaan toista kertaa jo ajatella. Tää on tämmönen Penslimein. No minä sanon nyt Penslimein. Se voi olla Penslimane, mutta musta kuulostaa paremmalta toi Penslimein. Tää on tämmönen kehittyvä kaupunki täällä Marokossa. Ja he ovat todella ruvennut nyt rakentamaan näitä kerrostaloja tänne. Ja tää on tosi kaunista, että heillä on oma kulttuuri ja se on ihana kulttuuri. Mä olen täysin sydämeni menettänyt tänne, että täällä on niin jotenkin semmoista ihanaa, rauhallista. Vaikka ihmiset touhuavat omia touhujaan ja töitään, mutta silti tää on semmoinen ihana